pysähdy ja hengitä hetki mun kanssa. Hengitetään laskien 4 sisään. Sitten tulee tauko, laskien 4. Ulos hengitys, lasketaan 4. Ja tauko, jolloin lasketaan myös 4. Eli 4 hengitys, sisään hengitys, pysähdys, ulos hengitys, pysähdys. Ja aina lasketaan 4. Löydät oman mukavan, ehkä istuma-asennon, ehkä selinmakuuasennon, joku semmonen kohta, asento, mihin sun olisi hyvä pysähtyä. Anna silmien kevyesti painua kiinni. Ja voit ottaa yhden vähän syvemmän hengityskierroksen ensin. Anna sisähengityksen kulkea nenän kautta ja täytä keuhkot. Ota puhdasta ilmaa sisään. Anna ulos hengityksen huokasta. Kaikki ilma ulos. Ja sen jälkeen voit huomioida, kulkeeko hengitys nenän kautta sisään ja ulos. Voi olla, että se hengitys kulkee myös nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Löydät sen reitin, josta hengitys pääsisi vapaasti kulkemaan. Ja sen jälkeen lähdetään yhdessä hetkeksi hengittelemään. Anna sisään hengityksen kulkea nenän kautta. Ja laske omassa mielessä 4. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Hengitä ulos. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Hengitä sisään. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Hengitä ulos. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Hengitä sisään. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Hengitä ulos. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Hengitä sisään. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Hengitä ulos. 1, 2, 3, 4. Tauko. 1, 2, 3, 4. Ja jatka muutama kierros omaan tahtiin.
Tee viimeinen kierros omaan tahtiin. Voit antaa silmien jäädä hetkeksi aikaa vielä suljetuiksi. Ja kiität itseäsi siitä, että annoit pienen hetken aikaa ihan vain itsellesi.